Moikka! Tänään tehdään lämpimiä voileipiä. Ne on aina olleet mun herkkuja. Ja nyt tehdään metsästäjän leivät ja makuaine on siellä on broileri. No eli mä oon aloittanut tämän broilerin paistamisen. Täällä on broiler suikalle pannulla. Ja tämä paperi tässä päällä tämmöisenä roiskesuojana, niin ei lennä sitten rasvaa tänne hellalle, niin tulee vähän hygienisempää ruoanlaittoa. Mutta nyt lisätään sitten mukaan herkkusienet. Leikattu sipuli. Ja seuraavaksi lisätään sitten rosmariini. Ja vehnäjauho. Sekoitetaan sen verran, että saadaan hyvin tämä rasva ja sitten vehnäjauho niin kuin keskenään reagoimaan, ettei jää mitään paakkuja siihen kastikkeeseen. On paljon hyviä klassisia lämpimiä voileipäohjeita, niitä kannattaa kokeilla. Siellä on oopperaleipää, metsästäjäleipää, mitä nytkin tehdään ja monennäköisiä herkkuja. Kivoja iltapaloja ja menen myöskin lounaalla. Sitten laitetaan tänne kasvirasva, ruokakerma ja vesi. Sitten sekoitellaan tasaiseksi ja antaa hetken kiehua, että kastikasta tulee sinne riittävän paksu. Noin, kastike on muutaman minuutin kiehunut, eli se on tuonne paksuhko ja pitää ollakin, jotta se pysyy nätisti tässä leivän päällä. Nyt ihan vuokaleipää, sitten erilaisia makuja voitte itse valita, mitä haluatte. Tämmönen, missä on vähän ruista mukana, on tietysti vähän terveellisempi. Laitan nyt 6 leipää tähän. Ja sen jälkeen reilu kauhallinen tätä herkullista kastiketta. Tässä voi sitten vähän itse varioida, käyttää erilaisia sieniä. Jos metsästä löytyy ihan metsäsieniä, niin käyttäkää niitä tai sitten näitä viljeltyjä. Molemmat sopii oikein hyvin. Sitten juustorasti vielä pintaan. Noin. Ja tämän jälkeen sitten laitetaan uunin grillivastuksen alle. Nämä leivät saavat kauniin gratinoidun pinnan. Ihan muutama minuutti riittää. Juomaksi sopii hyvin olut tai kivennäisvesi, ihan mitä haluatte. Ehkä näin perjantain kunniaksi voisi lasillisen olutta tämmöisen herkullisen leivän kanssa nauttia. Nyt kaikille oikein hyvää viikonloppua ja muistakaa, jos lauantai-illalla tulee sellainen olo, että mitä mä teen sunnuntaina, käykää meidän netissä, että löytyy hyviä reseptejä paljon. Nähdään jälleen maanantaina, moi moi!